Tervetuloa viettämään vapaapäivää Leijonien kanssa. Olemme tuoneet kaksi pelaajaa larppaamaan, joka on tunnetusti se laji, mitä jääkiekkoilijat harrastavat vapaa-aikana ja kesälomilla. Käydään katsomassa kahden valitun pelaajan pelaajakortit tähän alkuun. Ei muuta kuin pelit alkakoon. Tämä on. Tervetuloa postapokalyptiseen maailmaan, missä nuoret munkit vaeltavat maailman iltahämärässä kilpailemassa tiedoillaan. Dorkon on brutaali maailma, missä joka ukko, joka tunaroi, maksaa persnahallaan äärimmäisen hinnan. Peto vaanii alati tiedon metsästä ja seitsemällä silmällään. Ja maailman salaisuudet on ratkottava ennen kuin loota menee lopullisesti kiinni. Ja ensimmäinen kysymys menee Munkki Hoviselle. Missä NHL-joukkueessa Pasi Nurminen aikoinaan pelasi? Atlanta Thrashers. Oikea vastaus. Munkki Hovinen, kerrassaan päräyttävää. Ja sitten kysymys Munkki Laajuselle. Montako Suomen mestaruutta pelaajana on voittanut kakkosvalmentaja Petri Matikainen? Yhden. Oikea vastaus sielläkin. Munkki Lajunen. Kuka oli Suomen jääkiekkomaajoukkueen kapteeni hopeaa voittaneessa Calgaryn olympiajoukkueessa vuonna 1988? Timo Jönni Blomqvist. Sinulla on enemmän tietoa kuin Damaskoksen pääkirjastossa. Kuinka monta Selke-trofia on voittanut Jere Lehtinen? 3. Oikea vastaus sielläkin. Kuinka monta maalia Suomen jääkiekkomaajoukkueen general manager Jari Kurri teki NHL-urallaan? 500. Oikea vastaus on 601. Ala-arvoista, syökööt käärmeet silmäsi. Kuinka monet jääkiekon MM-kilpailut Petteri Nummelin on pelannut? 11. Oikea vastaus on 15. Tervetuloa toiselle rastille. Se tarkoittaa sitä, että kysymykset vaikeutuvat. Ja ensimmäinen kysymys menee Munkki Hoviselle. Kuinka monta olympiamitalia Suomen jääkiekkomaajoukkueella on? 6. Väärä vastaus. Oikea vastaus on 5 kappaletta. Munkki Hovinen, olipa täpärällä. Ja sitten kysymys Munkki Lajuselle. Kuka on Suomen jääkiekkomaajoukkueen kaikkien aikojen pistekuningas? Jari Kurri. Väärä vastaus. Oikea vastaus on Raimo Raipe Helminen. Munkki, etkö tutki vanhoja kääröjä? Vanha tuttavani Yrgyl. Mielenkiintoista. Tervetuloa level 3:een. Munkki Hovinen. Onko Metallica paskabändi? Ei oo. Oikea vastaus. Munkki Lajunen. Onko Charlie Sheen selvinpäin juuri nyt? Ei ole. Oikea vastaus. Onko Eva Mendes laitettava? Ha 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 ha!
Munkki Hovinen. Kieltolaki. Oliko siinä mitään järkeä? Ei ollut. Oikea vastaus. Munkki Lajunen. Megan Foxin kanssa kylpemään, vaiko ukkojen kanssa Cox Dicken käsipallootteluun? Megan Foxin kanssa kylpemään. Oikein! Tuolla romukasalla on enemmän sydäntä kuin kauppahallin lihatiskillä. Näin on Dorkonin erittäin rankat roolipelit saatu pelattua. Minkälaiset fiilikset Munkki Lajusella rankkojen roolipelien jälkeen? Loista fiilikset. Jalat on vähän puhki ja vähän jää harmittaa yksi kyssäri. No mikä se Simone oli? No tää maajoukkue, tää paras pistemies. Se jäi harmittaa kyllä. Huono vastaus oli siihen. Raipähän se oli. Kyllä. No mitäs Munkki Hovinen? Ihan mahtavat. Niin kuin pitkä talvi olisi, tossa sitä pääsee taas larppaamaan. Nythän se on taas kesän kohokohta avattu. Kiitokset kaikille katselijoille. Ja tämän pelin nimihän oli siis...